Hei kaikki, mä oon Heidi, opiskelen yhteisöpedagogiksi verkko-opiskelijana ja työskentelen suunnittelijana vammaisjärjestössä. Työssä mä saan kohdata monenlaisia ihmisiä ja edistää yhdenvertaisuutta meidän yhteiskunnassa. Mun työ on monipuolista ja ihmisläheistä. Siinä yhdistyy kasvatuksen, sosiaalialan ja järjestötyön elementit. Mun tavoitteena on vahvistaa yhteisöjen hyvinvointia ja osallisuutta, mikä tekee mun työstä merkityksellistä ja erityisen palkitsevaa. Vuorovaikutustaidot tällä alalla, tässä työssä, on keskiössä. Jokainen päivä vaatii kykyä kuunnella ja ymmärtää ja mukauttaa sitä omaa viestintää eri kohderyhmien tarpeisiin. Tarvitaan empatiaa, kärsivällisyyttä ja selkeää ilmaisua, jotta asiat tulee ymmärretyksi ja jokainen voi tuntea itsensä kuulluksi ja arvostetuksi. Mun vahvuudet vuorovaikutustaidoissa: ehkä empaattinen ja kuunteleva työote, halun aidosti ymmärtää ihmisten tarpeita ja kokemuksia. Myös kyky kohdata erilaisia ihmisiä ilman ennakkoluuloja on mulla selkäytimessä. Mä haluaisin vielä kehittyä rakentavassa palautteen antamisessa, haastavien keskustelujen ohjaamisessa ja mun tavoitteena on oppia ilmaisemaan mun asioita suoremmin, mutta samalla kunnioittavasti ja rakentavasti. Mitä uutta mä oon oppinut vuorovaikutuksesta? No, että vuorovaikutus ei ole vain sanoja, myös kehonkieli, ilmeet, äänensävy vaikuttaa siihen, miten me viestitään. Lisäksi mä oon ymmärtänyt, kuinka tärkeää on osata mukauttaa omaa viestintää eri tilanteisiin ja kohderyhmiin. Esimerkiksi saavutettavuus on keskeistä. Selkeä ja esteetön viestintä mahdollistaa sen, että kaikilla on yhtäläinen mahdollisuus osallistua ja vaikuttaa. Yhteisöpedagogina ja järjestötyössä vuorovaikutustaitoja pitää tai saa kehittää jatkuvasti. Jokainen kohtaaminen on oppimisen paikka ja mä uskon, että avoimuus ja halu kehittyä tekee meistä parempia niin ammattilaisina kuin ihmisinä. Kiitos, että mä sain jakaa mun ajatuksia teidän kanssa.